päivä. Se on tiistaa. Mä en käydä työtapaa turma nyt tämän Toyotan kanssa. Perkele leema loppuukin tänä päivänä. Ja minä että se huomenna, kuun viimeinen päivä vaan. Varasi ajan tuossa ihan nuivua ja hirmun vaahilla ajamassa konttuurille, että kerkiän katastamaan vielä tänne. Puuhommat jäi nyt vaiheessa, en kerenä edes aloittaa, kun havahuin tähän ongelmaan. Mutta käyn vaan katastuskonttorilla ja nyt ei oo kyllä vikoja, en kerenä katella mitään. Ja onkaan, että tässä jarrut pelloo suurin piirtein ja renkaat on paikallaan ja ei tämä pahemmin kolise eikä kilisekään ja kaet valotti toimi, niin jospa ne ei ajukielto ainakaan laita. Vaan sehän nähdään kohta. Palataan kohta asiaan, kun on konttorilla käännyn, että miltä vikaalista näyttää. Jonkunlainenhan siltä tulloo, sehän nyt on varma, mutta katotta. Perkeleet on liukasta. Oija männä ennen katastusta. Joo. Ei kyllä naarata nyt. Mitäs siellä lukko? Hoolla alakkaa tuo katastuksen tulos. H ja Y on seuraava. Kyllähän se hylätty on. Osta Toyota, niin ne sanoo. Ja osta Toyota. Se on hyvä. Ei ruostukkaan. Ei niinku minkäänlaista ruostetta. No tässäpä on ihan mätään tämä. Taittaa nyt Toyota Corolla eläkkeelle joutuu. Ajellaan nämä 2 kuukautta ja työnnetään tuota raaniolle sitten. Kaikenlaisia aatoja niitä on. Viimeinen Toyota kyllä, mikä minä laitan. No. Onhan se odotettavissa, kun japanilainen aato on ja vanha aato, niin kyllähän ne märkännövät. Märkännöhän nuo mersutti. Miksipä ei Toyota. Takaakselin, takakelekan kiinnityspisteiden kohdalla tuolla korissa itsessään, niin siellä on isot ruostereit. Pitäis varmaan takakelekka irti käyttää ja sitten saas hitsattua ehkä. Enpä taida ruveta. Mutta nyt jos himottaa tämmönen mulkosilmä korolla, niin tulee ihmeessä ja osta pois. Pienellä hitsulla saat hyvää aatoppia. Voidaan nosturilla tuossa käättä ja katsotaanpa minkälaiset mätäpaisset siellä on. Muuten ei ollut. No vetoo koukku on kansa märääntynä. Se nyt piässä kun reppii helvettiin se koukku. Mutta muita vikoja ei ole. Jarrut oli loistavat. Ja savussi ihan sopivasti. Ja ei sen puolelle. Mutta mätää paisetta vähän. Märkännöö perkele. Käytetäänpäs tuossa
kohta kun olin nosturilla ja katsotaan miltä näyttää. Mä nyt ois Corolla halukkaalle myytävänä tässä. Tiet tarjous, tiet kovaa tarjous ja Toyota on sinun. Tai sitten ajan tämän parkuukata, minkä Suomi ajoi. Ja työnnettää romuuttamalla. Siinä on toinen vaihtoehto. Kuukkaashan sinun aikoo korjata. Viat poikke ja käätteen uusinnassa. Tai sitten sen kaksi kuukautta saa ajio. Ajio ja sitten se on siinä. Tuon vikalistan puitteissa. Mä käytetäänpäs tuota nosturilla ja katellaan vähän. Miltä se näet? Joo, ajetaanpas tämä rottelo tuonne talliin ja katsotaan. Hihno, pitäis kiristää. Vähän löysälle se jääsi. Ja tuossahan se sanoo, että hylätty. Vetokoukku on mätää ja tuota taka-akselin tuennan kiinnitys vasen ja oikein. Vetokoukku on vähän huono. Tuon purkkaa helvetti tuosta rälläkö hevon kuussa, jos siltä tuntuu. On vähän haperoks pies. No sitten, nämä pahimmat paikat. Tuolla. Laitapas joku raato tai joku. No tuossahan ton jättä. Arkille ku häikäs se tuu. Siinä on reikä. Ja. Tuolla on samanlainen toisella puolella. Eli vähän on semmoista hitsua. Akseli nyt ei vielä ihan läpimätä ole kuitenkaan. Pientä hapannusta. Siinä ne on ne leemo. Leemalle tuota tehtävät hommat, mitä sinne olisi. Eli nuo taka-akseli, molemmin puolin nuo ruostereijät ja vetokoukku ruostereijät. No vai toko kun purkkaa hevon kuussa, niin silloinhan sitä piässä. Onhan tätä hitsattu tätä helemmosta jo aiemmin. Paikkoa on laiteltu. Paikkoa on laiteltu sinne. Jonnin verran. Helemmathan näistä haperoittu. Vai ei tuo vielä läpi asti tieltä mätää ollut kuitenkaan. Onhan siellä alakavata, mutta niinhän niissä on. Mutta pikku hitsuullahan siitä sais vielä aata. Hitsois nuo reijät umpain tuolta. Se pitäis käättää tuo taka-aksel allalla siitä ja hitsata. En minä tiellä ruppe, tiellä on tätä kampetta ja rompetta niin paljon, että pallaa tämä koko talli. Talli. Mä semmonen tuota aaton katastus tuota reissu oli se.
Ja vielä sen kärsii nosturilla ylös nostu. Ei se nyt ihan mätää vielä. Mutta pientä alakavata ruostetta. Superior. Tässä nyt on, että ajanko minä sen pari kuukautta tällä ja hylykken sen tuonne mehtään sitten vai Tietysti jos joku haluaa iltojen ilos ja pyhien ratoksi tekemistä, niin siinähän sitä olisi. Muutamilla satasilla saisi sitä tekemistä. Minä tajan ottaa tuolta peukeutin tuolta ulukkoon. Sillä ruveta sitten ajelemaan. Ja Mersu pitäisi ottaa kyllä nyt sisälle ja ruveta sen laturpurkamaan. Olisikohan siinä lomaan seuraava tai virikettä.